Moikka ja tervetuloa ratsastaan mun kanssa tähdellä esteitä. Mulla on täällä kenttä eilisestä valmiina. Täällä on, tossa on pysty ja sitten täällä on toinen pysty. Mutta mä ajattelin, ei varmaan näkynyt hyvin, mutta mä laitan nämä molemmat nyt ristikoiksi. Niin mennään ristikoita alkuun tähden kanssa. Ja sitten myöhemmin mä ehkä ratsastaisin vielä Väinön eli tähden pojan kanssa jotain koulua tai jotain semmoista. Se oli nopea kentän laitto. Nyt mä laitan tähden kuntoon. Hei rakkaat! Täällä siis mä voin tehdä pikaisen esittelyn. Tossa on nopsajalka. Tossa on mun rakas porkkana. Sitten siinä on Väinö. Tähti. Star on toi valkoinen. Toi on Lavender. Ja siinä on Nadia. Ja tosiaan yksi päivä mä tulin tallille, niin tää oli katkennut tästä yksi naru, niin mä joudun laittaa uuden. Täällä oli vähän hepat karkuteilla. Mutta joo. Okei, nyt mä otin tähden tähän. Mä harjaan sen kohti ja mä laitan suitset. Suitsena mä käytän tänään noita Nadian suitsia, koska tähden suitset on vähän mitä on. Mut joo, nyt aletaan laittaa tähteä kuntoon. Ja jos teillä on jotain ehdotuksia, minkälaista sisältöä te haluatte, niin kertokaa kommenteissa. Ehdotuksia otetaan vastaan. Nyt me ollaan valmiita ja mennään kentälle. Tekeen ensin alkulämpöä ja sitten aletaan treenaamaan kunnolla.
pois. Ja sit mä ajattelen, että mä voisin ehkä syöttää tähteen hetken tuolla ulkona. Ja mä varmaan en tuu tänään, mulla on sen verran joka aikataulu, niin ratsasta enää Väinöä. Ja tämmönen viikkotreeni meidän vanhuksella. Ja tosiaan tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tykätä tästä videosta ja tilata kanava, jos tykkäsitte tästä. Ja jättäkää myös kommenttia, jos teillä on kertoneet. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka!